Moi! Tänään pelaamme Robloxin Pilot Training Flight Simulator-peliä. Ovatko videot parempia katsoa, kun tekstitykset lukee pelottava robottiääni? Olen pelannut tätä peliä vasta pari kertaa. Joten älä tuomitse. Tänään harjoittelemme laskeutumista. Tänään teemme toisen laskeutumisen, jonka olen koskaan tehnyt täällä. Lopetan nyt puhumisen. Kommentoin aina välillä, jos on tarvetta. Muuten puhun taas, kun alamme laskeutua. Lentokenttä sijaitsee tuolla saarella. Ohitamme sen nyt. Meidän täytyy lentää siitä vähän kauemmas, jotta kone saadaan oikealle kurssille. Nyt lennetään taas ohitse. Ei hätää. Voimme tehdä saman uudelleen, nyt yritämme myös laskeutua. En tiedä, onko puhelimella pelaaminen vaikeampaa. Mutta tallennusohjelma ei toimi kannettavallani, enkä ole hyvä pelaamaan Robloxia kannettavallani. Nyt yritetään laskeutua uudelleen. Nyt se toimii. Okei, viime kerralla, kun onnistuin laskeutumaan, laskeuduin paremmin. Pitää vain harjoitella lisää. Lensimme nyt Wizz Airin operoimalla koneella, joka oikeassa elämässä on Wizz Air. Mitä täällä tapahtuu?